Tässä on meillä Hunters Friendin lähettämä Hoytin Carbon Defiant taljajousi. Me tullaan käymään läpi metsästystaljajousen varusteiden asennus ja tullaan käymään läpi myös metsästystaljajousen perussäädöt. Ja ihan lyhyesti opetellaan säätämään paunat taljajousessa, opetellaan säätämään vetopituus ja perehdytään varusteiden asennukseen, kuten tähtäin ja nuolihylly. Sidotaan nokin paikat, sidotaan takatähtäin ja stabilisaattori. Ja lisäksi sitten syvennytään vähän tähän tähtäimen säätöön ynnä muuhun ja perehdytään myös tähän nuolihyllyn säätöön. Ja sitten mikä kaikkein tärkeintä, yritetään päästä vähän sisälle siihen leikkurisäätöön. Siinä tarkoituksena se, että päästäisiin näiden taljajousten kanssa metsästämään ja saataisiin ammuttua hallittuja riistalaukauksia. Nämä videolla läpikäydyt menetelmät, nämä on vähän semmosia jousikohtaisia tavallaan, mutta jotkut on kuitenkin yleispäteviä. Eli jotkut asiat toimii vähän eri tavalla eri mallisissa ja varsinkin eri merkkisissä jousissa. Eli aina pitää muistaa, että mikä jousimerkki on kyseessä ja mikä jousimalli, mutta kuitenkin me ollaan tekemisissä tässä semmoisten asioiden kanssa, joihin jokainen jousimetsästäjä tulee törmäämään näiden kamppeiden kanssa pelaillessaan. Säädetään ensimmäisenä nyt nämä paunat. Mä kerron lyhyesti tästä paunasäädöistä. Eli tässä kyseisessä jousessa näitä laparuuveja voidaan avata 8 kierrosta. Ja tämä jousi on 70 paunasilla lavoilla, jotenka sillä 8 kierroksella tiputetaan paunat 60. Mä oon säätänyt valmiiksi tässä paunat jo 65. Ja se tapahtui siten, että mä avasin vuorotellen kierroksen yläpäästä ja sitten alapäästä niin kauan, kunnes molemmista päistä oli avattu yhteensä 4 kierrosta, jolloin ne paunat asettuu siihen 65 noin suurin piirtein. Ja tärkeää on tosiaan tarkistaa kyseisen jousen manuaalista, että montako kierrosta maksimissaan paunaruuveja voi avata, ettei tapahdu sillä, että se paunaruuvi luiskahtaa pois tuolta kierteeltä ja silloin ollaan vaikeuksissa. Mutta tosiaan tässä kyseisessä jousessa mä avasin ensiksi kierroksen ylhäältä, sitten kierros alhaalta, toinen kierros ylhäältä, toinen kierros alhaalta ja niin edespäin, kunnes molemmista päistä oli avattu se 4 kierrosta. Ja paunat on nyt 65 paunassa. Ja tää on 70 paunainen jousi. Seuraavaksi sitten asetetaan vetopituus. Tää jousi suoraan paketista ulos on asetettu 29 tuumaan ja mun vedolle tää jousi tarvii asettaa 28 tuumaan. Ja tässä kyseisessä jousessa tää vetopituuden muutos tapahtuu siten, että tällä kämimodulilla säädetään vetopituus haluttuun kohtaan. Ja tää tapahtuu siten, että tällä kämimodulissa on 2 ruuvia, jotka avataan ja siirretään kämimoduulia siten, että osoitin osoittaa kyseisen vetopituuden kirjainta vastaavaan kohtaan. Ja tämä vetopituusmoduuli on tällä hetkellä C-slotissa, joka tarkoittaa 29 tuumaa ja 28 tuumaa löytyy tuolta A-slotista. Eli löysätään ruuvit ja siirretään vetopituusmoduuli A-slottiin.
Eli löysetään vetopituusmodulin ruuvit. Ei tarvi irrottaa kokonaan, riittää kun kiertää pari kierrosta auki. On löysätty. Liikutetaan täältä vetopituusmoduulia siten, että tuo osoitin osuu tuohon A-kirjaimen kohdalle. Noin. Ja sen jälkeen ruuvit voidaan kiristää. Joka tuohon vähän heftiin molemmat ja varmistetaan, että kaikki on kohdallaan. Kyllä. Hyvältä näyttää. Sitten voidaan kiristää loppuun. Tarvii mitenkään hampaa tirvessä vääntää. Nyt moduli on asetettu oikeaan kohtaan. Ja nyt piti muistaa sitten vielä siirtää vetostoppari moduulin kirjainta vastaavaan kohtaan. Eli siirretään stoppari C-slotista A-slottiin. Ja kiristetään. Ja seuraavaksi tehdään sama toimenpide myös alakemiin. No niin, nyt paunat ja vetopituus on säädetty ampujalle sopivaksi. Näissä jousissa on myös pari sellaista juttua, mitkä kannattaa ottaa huomioon. Ensinnäkin tämä jousen kämien ajoitus, että jousi toimisi parhaalla mahdollisella tavalla ja leikkurit niputtaisi hyvin taulukärkeen kanssa, niin tämä jousi pitää olla ajoitettu oikein. Eli jousi on ajoitettu silloin oikein, kun yläkämin ja alakämin stopparit osuu näihin kaapeleihin yhtä aikaa, kun kämi pyörähtää vetokevennysalueelle. Ja ne on sellaisia asioita, että jos et omista jousiprässiä, niin silloin kannattaa kääntyä joko kauppiaan puoleen tai sitten Suomen Jousimetsästäjien liiton tutoreiden puoleen. Sieltä löytyy sitä osaamista, erityisesti näissä asioissa, ja kalustoa, kuten jousiprässi, millä nämä asiat pystytään hoitamaan. Eli kämit pitää synkronoida siten, että stopparit osuu ylä- ja alakämissä kaapeleihin tai lapoihin, jos on lapastopparit, niin yhtä aikaa. Ja toinen asia on sitten tämä, tässä kyseisessä jousessa on täällä ylälavassa on haarakaapelit, ja näillä haarakaapelihaaroilla voidaan säätää tätä kämin kallistusta. Ja joissakin tapauksissa voi olla, että näihin kämikallistuksiin joudutaan tekemään pieniä muutoksia. Ja silloin on taas hyvä kääntyä sinne kauppiaan puoleen tai sitten tutorin puoleen, joka osaa sitten tässä asiassa neuvoa. Mutta semmoinen hyvä lähtökohta näille kämikallistuksille voisi olla se, että kun asetetaan nuoliputki vasten tätä kämin vasenta reunaa, niin nuoliputken oikea reuna osuu jänteeseen tuossa nokin paikan kohdalla. Silloin meillä on hyvä lähtökohta tähän säätötyön aloittamiseen. Ja silloin tiedetään, että kaikki on kunnossa. Mutta tämä on semmoinen asia, että jos et omista jousiprässiä, niin tulet tarvimaan apua siinä. Ja silloin kannattaa kääntyä kauppiaan tai tutorin puoleen. Seuraavaksi ruvetaan sitten asentamaan tähän jouseen tarvikkeita paikalle. Laitetaan ensimmäisenä nuolihylly ja valitaan siinä nokin paikan korkeus ja laitetaan center shot, eli hyllyn sivusuunta kohdalleen. Ja sidotaan nokin paikat ja D-luuppi. Ja sen jälkeen kun ne on tehtynä, niin periaatteessa voidaan laittaa tähtäin paikalleen ja ruveta ampumaan ensimmäisiä laukauksia jousella.
Seuraavaksi asennetaan nuolihylly jousen runkoon. Tässä pitää pitää huoli, että kiinnitysruuvissa on prikka paikallaan ja kierretään se tänne ikkunaleikkauksen vastakkaiselle puolelle kevyesti kiinni. Nyt meillä on nuolihylly heftissä tuossa ja asennetaan tämä nuolihylly mahdollisimman lähelle tuota jousen runkoa sillä lailla, että se ei kuitenkaan väännä mitenkään tuo jousen runko tuota nuolihyllyä. Ja tämän nuolihyllyn suoruuden voi varmistaa apuvälineillä, että me saadaan se varmasti pystysuoraan asentoon. Sitten kun meillä on nuolitiline pystysuorassa asennossa, me kiristetään kiinnitysruuvi, jonka jälkeen kiristetään vielä tuo pienempi lukitusruuvi nuolihyllystä. Nyt meillä on nuolihylly kiinni jousen rungossa. Ja sitten kun nuolihylly on kiinnitetty, ruvetaan hakemaan nokin paikkaa. Eli kiinnitetään tai nokitetaan nuoli jänteelle. Tässä on hyvä käyttää aputyökaluja. Tässä on tämmönen nuoleen kiinnitettävä vesivaaka, jolla voidaan asettaa tämä leveliin. Eli katsotaan vesivaalla jänteestä, että jänne menee pystysuorassa. Jänne on pystysuorassa. Ja verrataan sitä tänne nuolen vesivaakaan. Ja pikkasen lasketaan nokkia. Nyt kun nuoliputki on vaakatasossa, eli kupla on noiden kahden pystyviivan keskellä ja jänne on pystysuorassa, täälläkin on kupla kahden pystyviivan välissä, voidaan merkata nokin paikka. Noin. Nyt nokin paikka on merkitty. Eli meillä on nyt nokin paikka siten, että nuoliputki menee vaakatasossa keskeltä tuota perkerholea, eli nuolihyllyn kiinnitysreikää, joka on tuolla kumiläpän alla jousen rungossa. Se muuten löytyy esimerkiksi tässä hoitissa, jossa on tämä kumiläppä, niin painelemalla löytyy tuo nuolihyllyn kiinnitysreikä. Eli nuoliputken keskilinja keskelle perkerholea ja nuoliputki vaakaan silloin, kun jänne on pystysuorassa. Seuraavaksi asetetaan tämä hyllyn sivusuunta, eli center shot. Semmoinen hyvä lähtökohta voi olla se, että katsoo täältä jousen takaa ja asettaa jänteen siten, että se halkaisee tämän nuoliputken. Ja silloin kaiken tämän pitäisi olla linjassa kahvan keskiviivan kanssa. Se on hyvä lähtökohta. Mutta mä tiedän jo tästä kyseisestä jousesta, että tässä toimii 13/16 osan center shot, eli se on 20,5 milliä. Mä voin mitata sen tuosta ja nuoliputken keskiviiva on 20,5 millissä, joka taas sitten on 13/16 osa tuumaa. Ja noita kannattaa käydä katsomassa, noita esimerkiksi suositeltuja center shotteja. Ne ei aina välttämättä pidä paikkaansa ne luvut, mitä manuaaleissa on. Kannattaa seurata, mitä tuolla esimerkiksi Amerikan Yhdysvalloissa Archery Talkilla tai muilla foorumeilla puhutaan.
Siellä on paljon käyttäjäkokemusta. Niin löytyy nuo aika suoraan sitten nuo sopivat centersotit ja nokin paikan korkeudet. Niistä on suuresti apua. Mutta nyt meillä on tässä sitten nokin paikan korkeus, eli hyllyn korkeus asetettu oikein, ja hyllyn sivusuunta, eli centersot, on asetettu oikein. Seuraavaksi sidotaan jänteelle nokinpaikkasolmut ja D-luuppi. Ja samalla kun jousi on nyt meillä tässä prässissä, niin sidotaan tää hyllyn viritysnaru kiinni tähän kaapeliin. Ja tuohon nokinpaikkasolmuihin tarvitaan punoslankaa. Mä olen itse käyttänyt tätä BCY:n 3D punoslankaa. Tää toimii hyvin nokinpaikkasolmujen tekoon ja piipin sitomiseen ja myös tänne muihinkin punoksiin, mitä mahdollisesti tarvitaan. Tarvitaan se ja sitten me tarvitaan pätkä D-luuppi narua. Ennen D-loopin sitomista D-loopin narun päät sulatetaan. Tässä käytetty D-loopin katkaisumitta on 105 milliä. Siitä tulee sopivan mittainen D-luuppi, kun käytetään nokinpaikkasolmua. D-luuppinarun päät pörhennetään tai aukaistaan sormella, että saadaan vähän pörrytettyä sitä ja saadaan paremmin tuo pää sulamaan. Noin. Langan päätä on saatu tähän auki ja ruvetaan sulattamaan varovasti liekin vieressä, ei koskaan paineta langan päätä liekkiin. Ja varotaan, ettei luuppinarun pää rupea palamaan. Sulatetaan vaan, ei polteta. On lähtenyt sulamaan ja painetaan varovasti. Saadaan tuo pää tyssääntymään. Sitten vaan sulatetaan vähän lisää, ei polteta, sulatetaan ja painetaan. Sulatetaan taas. Varovasti, ettei se rupea palaamaan. Ja sitten painetaan. Sitten voi vielä vähän kiillottaa sitä pintaa. Noin. Sitten tää pää on vähän sulanut. Tai anteeksi, kun se on vähän jäähtynyt, niin pörhennetään tää toinen pää. Noin, saadaan se alulle mukavasti. Ja sitten aletaan taas sulattamaan. Ei polteta. Varovasti tuossa liekin vieressä, niin se lähtee mukavasti sulaamaan. Sitten vähän tyssätään. Ja sulatetaan taas. Nyt meillä on molemmat päät sulatettuna ja tämä D-luuppi ei tule lipsahtamaan näiden narun päässä olevien pallojen takia. Sidotaan nokinpaikkasolmu. Asetetaan nokki jänteelle merkattuun kohtaan ja aloitetaan nokinpaikan sitominen. Laitetaan punosnaru jänteen alapuolelle ja
sidotaan tai tiputetaan langanpää kerran läpi ja toisen kerran. Meillä on siinä niin kuin tupla umpisolmu puolikas ja ruvetaan kiristämään. Kiristetään varovasti ja kiristetään kiinni. Tämän jälkeen liikutetaan solmu tuohon nokin yläreunaan ja kiristetään. Alhaalta näyttää hyvältä. Voi kiristää niin paljon kuin sormet antaa myöten. Sitten sama alapuolelle, eli pyöräytetään kerran ympäri ja toisen kerran ja kiristetään. Ja tässä nyt ruvetaan vaan pakkaamaan näitä solmuja päälletysten tiukkaan perään. Nyt on yksi solmu yläpuolella ja yksi alapuolella. Sen jälkeen sidotaan taas kerran läpi ja toisen kerran. Ja toinen solmu yläpuolella ja tiukkaa. Joo. Alapuolelle. 2 kertaa. Kiristetään varovasti. Tiukkaa. Katsotaan, että solmut on pysynyt tiukkana. Sitten yläpuolelle tulee viimeinen eli 3. solmu. Läpi toisen kerran. Kiristetään. Tiukkaan. Noin. Sitten alapuolelle tehdään vielä yksi. 2 kertaa. Noin. Otetaan, että kaikki puhujoon. Laitetaan nokki pois. Ja nyt päätetään tämä solmu. Eli tässä on yläpuolella on 1, 2, 3 solmua. Ja alapuolella sama 1, 2, 3 solmua. Päätös tehdään sillä lailla, että sidotaan 1 kerta vaan läpi. Ja nyt kiristetään tämä solmu ylimmäisen ja toisiksi ylimmäisen solmun väliin. Varovasti. Ja sitten kiristetään. Se menee sinne mukavasti. Ja sitten päätetään tämä kerran läpi. Ja kiristetään, niin tuohon tulee umpisolmu. No. Voi katkaista. Noin. Jonka jälkeen voidaan sulattaa. Liekki aina ylöspäin. Jänne ei vauri. Se on siinä. Siinä on yläpuolinen nokin paikkasolmu. Nokki istuu siihen. Tiukasti näin. Sen jälkeen sidotaan tänne alapuolelle juuri samanlainen. Lähdetään sitomaan solmuja nokista alaspäin. Eli samalla tavalla, niin unohtu mainita, mulla on tässä noin 40-senttinen pätkä tätä punaislankaa, millä mä teen tuon solmun. Eli taas aloitetaan alhaalta ja laitetaan 2 kertaa lanka läpi ja kiristetään tasaan. Noin. Ja ennen kuin kiristetään tässä alemmassa nokin paikka solmussa, olisi hyvä jättää semmonen noin millin rako tuohon alempaan nokin paikkaan. Eli sitä saa nyt vähän tässä säädettyä, mutta noin millin rako nokin paikka, alemman nokin paikka solmun yläreuna ja nokin alareuna väliin. Niin se ei purista sitten vedossa tää nokin paikka solmu tuota nokkia.
Siinä on nyt millirakoja, kiristetään. Tehdään alle sama. Kerran läpi ja toisen kerran kiristetään varovasti. Ja taas ruvetaan pakkaamaan näitä perätysten. Pidetään tiukalle. Sitten yläpuolelle. Näin, se on toinen solmu. Kiristetään. Alapuolelle kerran läpi ja toisen kerran kiristetään. No. Eli nyt on 2 solmua tällä puolella ja 2 täällä. Vielä 1 solmut. Kiristetään. No. Pois. Nyt alapuolella 3, tällä 3. Nyt taas päätellään samalla tavalla kuin tuo ylempi, eli kerran läpi ja alimma ja toiseksi väliin kiristetään. Sellaisen kovasti. Sitten päätellään tämä. Saadaan tuohon kulkisolmu. No. Ja sulatetaan. No. Siinä on hyvä paikka nokille nyt. Se pysyy, kun se on tehty oikein tuo solmu, niin tää ei lähde liikkumaan. Ja tässä on sopivasti väliä, ettei tää nokin paikka rupea vireeseen vedettäessä puristamaan tuota nokkia. Seuraavaksi sidotaan D-luuppi. Eli aloitetaan luupin sitominen. Täällä on yläkämin puoli ja täällä on alakämin puoli. Aloitetaan tästä yläpuolelta. Laitetaan luuppinaru jänteen yli ja sen jälkeen alta. Sitten luuppinaru yli, jänteen alta ja se tuonne reikään. No, katsoo vielä uudestaan. Jänteen yli, jänteen alta, luuppinaru yli, jänteen alta ja sen jälkeen tiputetaan se reikään ja kiristetään. Eli luuppinarun molemmat päät tulee samalta puolelta solmua ulos. Sitten sidotaan alapuolen solmu. Tää sidotaan alapuolen solmu samalla tavalla, mutta vaan peilikuvana. Eli tässä luuppinarun molemmat päät on täällä oikealla puolella, niin alapuolella se sidotaan, että ne on täällä vasemmalla puolella molemmat. Ja se sidotaan sen takia sillä tavalla, että tämä on oikeakätinen jousi. Ja laukaisulaitetta käytettäessä se vääntää tuota D-luuppia, ja kun pistetään nämä solmut eri puolille, niin silloin se tasaa tuota vetoa ja kääntöä tuossa D-luupissa. Tää tehdään siten, että pistetään vielä vähän se luuppinaru jänteen alta ja sitten luuppinaru itsensä alta, jänteen yli ja sisälle tuonne.
Noin. Elikkä se on nyt peilikuva. Sitten voidaan vähän, otetaan tämmöset piirit, missä ei ole mitään terävää missään. Mä oon juomapaperilla ja viilalla vähän pyöristellyt, ettei vaurioiteta mitään. Ja otetaan piirinkärjet sisälle. Tähän on olemassa myös sitten D-loop-pihit, mutta mä oon huomannut, että nämä toimii myös ihan hienosti. Kiristetään vähän. Tuossa suunnassa vähän. Ja se rupeaa siitä sitten asettumaan pikkuhiljaa. Sitten voidaan vaihtaa vielä isommat piirit, joilla kiristetään vähän lisää. Siinä on nyt pitävä D-loop ja nuo sulatetut D-loop-narun päät ei tule tuolta luiskahtamaan. Siinä on pitävä systeemi ja nokin paikka on siinä ja siinä on pieni millin välys. Tää on tää systeemi. Kiinnitetään nuolihyllyn viritysnaru. Tässä tapauksessa kiinnitetään se tällä muoviklämpillä. Tässä HDX-hyllyssä tämän voisi tehdä myös sillä tavalla, että halkaisisi jänteen ja tiputtaisi suoraan tämän viritysnarun tuosta kaapelin läpi ja tekisi tuohon päälle vaan sitten punoksen ja sulattaisi tämän viritysnarun pään sillä lailla, että se toppaa tuohon kaapeliin ja sitten tämä hyllyajoitus tehtäisiin täältä hyllyn nostovivusta löysäämällä ruuvia ja liikuttamalla tätä narua, mutta jos hylly onkin CADin toi LD-malli, niin siellä ei ole toista ruuvia täällä hyllyn puolipäässä, niin silloin varsinkin siinä LD-mallissa tämä muoviklämppi on ihan pätevä systeemi. Ja tämän muoviklämpin kiinnityskohta on suurin piirtein tuossa jousen kahvan alareunan tasalla. Vähän voi olla yläpuolellakin, mutta laitetaan se tässä tapauksessa nyt tuohon. Ja laitetaan tämä tähän hollille, eikä katkaista tätä viritysnarun lankaa vielä. Ja voidaan kiristää sitä ihan aavistuksen siihen. Ja nyt sitten tässä hommassa, tai tässä kun tehdään tää punos tähän klämpin yläpuolelle, niin tässä meikäläisen käyttämässä vaihtoehdossa niin me tarvitaan jousiprässiä. Se voi periaatteessa sitoa muullakin tavalla, mutta mä prässään aina jousen sillä lailla, että mä saan tuon punoslangan tiputettua tuon kaapelin läpi. Ja silloin me saadaan vähän ehkä pitävämpi punos tähän, joka pitää tätä klämppiä tai estää tätä klämppiä liukumasta ylöspäin verossa. Niin tässä nyt tarvitaan tätä jousiprässiä sen verran, että prässätään joustovarovasti, että saadaan jännitys pois kaapelista. Ja nyt tuohon aiottuun kohtaan niin tiputetaan punoslanka kaapelin läpi. Ja katsotaan, että päät menee tasan ja jätetään se tuohon kaksinkerroin. Tuolla oli tuonne merkkilanka, minkä voi ottaa pois. Ja nyt löysetään prässi, että jousi jää ainoastaan vaan tähän paikalleen sidonnan ajaksi. Ja nyt meillä on tämä lanka kaksinkerroin täällä tässä asemissa ja aletaan sitomaan siten, että nämä molemmat langat koetaan kierittämään näitä vaan tästä ympäri kierrokselta. Välillä kiristetään vähän, että punokset pysyy tiukasti. Kiristetään aina välillä. Saadaan hyvän näköistä punosta.
Katsotaan vaan, että punoslangat ei mene päällekkäin missään vaiheessa, vaan ne on ihan vieressä. No. Siinä on nyt arviolta semmonen sentti tuota punosta, ja sen jälkeen tehdään sitten takaisin punontana. Päätetään tää punos, eli tehdään luuppi ja otetaan lanka kaapeli yli ja luupin sisälle ja ruvetaan punomaan tänne kierroksia varastoon. 3 kertaa, 4 kertaa, sitten 5 kertaa. Se on ihan hyvä. Ja sitten laitetaan toinen pää tänne alle ja ruvetaan punomaan näillä kierroksilla, mitä ollaan saatu tuonne ylemmäksi varastoon, niin punotaan niillä tämä päätös. Sitten kun ollaan tässä tilanteessa, niin vedetään tästä alta tulevasta langasta, jolloin ruvetaan saamaan tuota punoksen päätä tiukalle. Ja sitten kun ollaan tässä tilanteessa, niin voi vetää jo ihan kunnolla tiukalle. Ja tästä voi esimerkiksi pihdeillä vielä vähän lisätä tätä kireyttä tuohon. Pihdeillä kiinni ja vedetään tiukalle. Noin. Sitten vaan katkaistaan langan päät. Ja poltetaan sytkällä. Mutta kuitenkin siten, ettei vaurioiteta kaapelia. Eikä jännettä. No. Siinä on nyt pitävä systeemi. Nyt voidaan nostaa tuo klämppi kiinni siihen kohtaan, mistä punos alkaa. Noin. Ja nyt tässä hyllyssä ei ole enää mitään muuta tehtävälistalla kuin se, että hoidetaan tuo hyllyajoitus tuossa hetken päästä ja sitä ennen sidotaan tuo takatähtäin paikalleen jänteeseen. Asennetaan takatähtäin jänteelle. Semmonen hyvä aloituskohta, mihin voi tästä takatähtäintä kokeilla, koska se takatähtäimen korkeus vaihtelee vähän riippuen jousesta ja jännekulmasta ja ampuja kasvojen piirteistä ynnä muusta, mutta laitetaan sillä tavalla, että tästä keskeltä piippiä keskelle D-luuppia on noin 15 senttiä. Löysätään prässillä jännettä siten, että saadaan tiputettua takatähtäin paikalleen. Tarkistetaan vielä tuo mittaa. Okay. Sitten voidaan löysätä prässistä jännitystä. Ja tässä vielä ennen kuin tätä takatähtäintä rupeaa asentamaan paikalleen, niin jousella kannattaa ampua sanotaan 30-50 kertaa ennen kuin asentaa tämän takatähtäimen. Koska jos täysin ampumattomaan jänteeseen asentaa takatähtäimen, niin se saattaa pyöriä vielä pitkäänkin aikaa. Että ampumalla se noin 30-50 laukausta ennen takatähtäimen asennusta, niin varmistetaan siitä, että jänne on päässyt olentumaan paikalle. Sitten otetaan punoslankaa. Tässä on sitä samaa 3D:tä. Tämä olen käyttänyt tuossa aikaisemminkin. Ja tehdään jänteen yläpuolelle. Tehdään luuppi, josta pudotetaan
lanka läpi. Taas tehdään uudestaan sama luuppi ja lähdetään menee tällä tavalla ylöspäin. Kolme kertaa. Neljä kertaa. Viisi kertaa. Kuusi kertaa. Noin. Sitten otetaan langan päät. Sidotaan umpisolmun puolikas ja sitten perään toinen umpisolmun puolikas. Se on siinä. Sama alapuolelle. Eli kaksinkerroin lanka, luuppi, pidetään langan päälle läpi luupista. Luuppi, langan päälle läpi luupista. Sitten otetaan taas molemmat langat erilleen. Puolikas. Kiristetään. Perään toinen. Umpisolmun puolikas. Kerran läpi. Kiristetään. No. Sitten poltetaan langanpäät. Ja liekki ylöspäin. Jännitys ilmassa. Sitten näitä solmuja voi vähän liikuttaa. Takaa lähtee ne kohti. Noin. Tää on nyt semmonen solmu, että varsinkin aloittavalle jousimetsästäjälle, joka ei vielä tiedä välttämättä takatähtäimen sopivaa korkeutta. Ja tää solmu on siitä hyvä, että nämä punokset voi vetää irti tästä
tai siis taaksepäin jänteeltä ja liikuttaa sen jälkeen piiptähtäintä ylä- tai alasuunnassa ja taas punokset työnnetään kohti takatähtäintä, jolloin saadaan tämä kiristymään. Eli tämä voi olla ihan hyvä itse asiassa semmoiselle aloittelijalle, tämä solmumalli. Mutta sitten kun sopiva korkeus on takatähtäimelle löytynyt, niin se voidaan vielä varsinkin ennen kuin ruvetaan ampumaan ja niin edespäin, niin voidaan vielä sitten varmistaa sitomalla tämä piiptähtäimen kehä tähän paikoilleen. Ja tämä lukitussolmu tai punos, mikä tähän piiptähtäimen ympärille tulee, niin tämä on semmoinen, että tämä kannattaa tämä viimeinen lukitussidos niin poistaa, jos päättää liikuttaa piiptähtäintä ylä-alasuunnassa, koska jos tämä solmu, mikä tullaan nyt tekemään, on paikallaan ja piiptähtäintä liikutetaan ylä-alasuunnassa, niin se saattaa syödä tuota jännettä sitten, että jos haluat liikuttaa takatähtäintä, niin muista ottaa tämä solmu ja punos irti, mikä nyt tullaan tähän takatähtäimen ympärille sitomaan. Eli yksinkertaisesti laitetaan lanka jänteen ympäri, tehdään puolikas umpisolmu ja vedetään tiukalle siten, että lanka pysyy tuolla takatähtäimen urassa. Sitten alapuolelle sama juttu. Tehdään umpisolmu puolikas eli kerran läpi ja kiristetään varovasti. Näin. Taas yläpuolelta kerran läpi ja tiukalle kiristetään. Ja vielä tehdään viimeinen, eli alapuolinen solmu. Tehdään puolikas, kiristetään. Jonka jälkeen tehdään vielä umpisolmun toinen puolikas, jolloin saadaan siihen umpisolmun alapuolelle. Noin. Noin. Ja voidaan katkaista narun tähän langan päälle. Ja voi laittaa sitten liimalla tai sitten voi laittaa polttamalla, kunhan vaan pitää huoleen, että liekki on ylöspäin. Jänne ei vaurioidu sitten. No. Siinä on nyt takatähtäin sidottuna. Näitä solmuja on erilaisia, mutta tämä on semmonen aika yksinkertainen ja simppeli ja ihan hyväksi todettukin tapa sitoa takatähtäin. Tämä pystyy tosiaan nyt liikuttelemaan, kuvaan ottaa tämä lukituspunoksen pois tästä takatähtäimen kehältä. Nuolihylly ajoittamisesta sen verran, että nuolihylly ajoitetaan siten, että asetetaan tämä kiinnitysklämppi semmoiseen kireyteen, että tämä hyllyn viritysnaru liikkuu täällä, mutta vähän sillä on naheesti, että siellä on jo vastusta. Ja kun se on sopivassa kireydessä, niin vedetään jousi vireeseen ja katsotaan, että tämä haarukka nousee täysin yläasentoon. Sillä me saadaan siihen semmonen karkea ajoitus. Eli katsotaan, että täällä on sopivasti kireyttä, mutta tämä hyllyn viritysnaru pääsee kuitenkin liikkumaan tuolla klämpin sisällä. Vedetään jousi vireeseen. Katsotaan, että haarukka nousee ylös, jonka jälkeen vire voidaan purkaa. Nyt meillä on tässä semmonen suurin piirtein kohdallaan
oleva ajoitus. Mutta siihen ajoitukseen voi tehdä, jos on kaveri katsomassa apupoikana, tai sitten jos sulla on dravboard, millä voit vetää jousen vireeseen ja jättää sen siihen tiettyyn kohtaan sen vireeseen vedon. Sä voit sillä vielä ajoittaa tätä hyllyä pikkasen paremmin. Semmoinen toivottava kohta olisi, että tämä hyllyn haarukka nousisi täysin tänne yläasentoon, kun sulla on vielä tuuma vetoa vetämättä, eli se 2,5 senttiä. Jos sä haluat semmoista hienosäätöä tehdä, niin sä voit pikkusen ehkä täältä vielä tätä viritysnarua kiristää. Ja joko kaverin kanssa tai ehkä peilin kautta, mikä voi olla kyllä vähän vaikeaa, mutta kaverin kanssa tai sitten sillä dravboardilla voit tarkistaa, että hylly nousee vedon viimeisellä tuumalla pystyasentoon ja siellä on vielä tuuma vetoa jäljellä. Silloin hylly on ajoitettu siten, että se kerkeää varmasti alta pois, vaikka olisikin vähän nopeampi heittoinen jousi kyseessä. Tähtäin asennetaan tähtäimen mukana tulevilla ruuveilla tähtäimen runkoon. Tässä kyseisessä tähtäimessä on tässä tähtäimen varressa useampia kiinnitysreikiä, jolloin tätä tähtäintä voidaan liikuttaa lähemmäksi tai kauemmaksi jousen rungosta. Laitetaan ruuvit vähän heftiin ja molemmat varovaisesti. Ja sitten voidaan kiristää se. Noin. Sitten tämä tähtäimen semmoinen karkea asetus sivusuunnassa voidaan tehdä siten, että asetetaan nuoli hyllylle ja nokitetaan se. Ja katsotaan täältä takapäin, että jänne ja nuoli halkaisee kahvan keskeltä. Ja silloin nuo pinnit on suurin piirtein samassa linjassa jänteen ja nuoliputken kanssa. Voi olla ehkä oikeakätisessä jousessa, niin pinnit voi olla pikkasen tämän jänne- ja nuolilinja vasemmalla puolella, koska sinne ne yleensä sitten vähän hakee, mutta semmoinen hyvä lähtökohta, ettei mene ohi taustasta, niin voi olla se, että laittaa tosiaan kaikki nämä jänteen ja nuoliputken ja pinnit, niin kaikki samaan linjaan, niin siitä on hyvä lähteä. Ja sitten tietenkin kun ruvetaan tähtäintä ampumaan kohdalleen, niin silloin ammutaan mahdollisimman läheltä 5 metristä tai 10 metristä, niin nähdään silloin, että tämä ylimmäisen pinnin korkeus on suurin piirtein kohdallaan, ettei tule ohilaukauksia. Siinä on nyt sitten tähtäin paikallaan ja tämän jälkeen voidaan sitten ruveta ampumaan kohdistuslaukauksia tähtäimen säätöä varten ja sitten voidaan ruveta säätämään jousta sillä lailla, että saadaan taulukärkiset ja leikkaavat nuolet samaan nippuun. Tästä piipin korkeuden valinnasta tai oikeastaan sillä sovittamisesta siitä omiin kasvoihin ja jännekulmaan ja kaikkeen muuhun, niin se tapahtuu yksinkertaisesti siten, että vedetään jousi vireeseen ja periaatteessa vaikka silmät kiinni. Ja silloin kun sä vedät jousen vireeseen ja ankkuroit sen, niin tämän piipin pitäisi automaattisesti olla tämän tähtäimen kehän ja sun silmän kanssa linjassa. Silloin sä tiedät, että piipin korkeus on oikea. Ja aina kun viritetään jousi, niin laittakaa se nuoli sinne paikalle, että jos tulee haveri, niin siellä on sitten nuolen paino ottamassa sen energian vastaan eikä tuu
tuu mitään rikkoja laitteisiin. Ja tietenkin kun on nuoli paikallaan jousessa ja viritellään sitä, niin käytetään aina järkeä sitten siinä virityksessä. Ketään ei ole siellä jousen toisella puolella. Että kaikki menee hyvin ja kaikilla on kivaa ja kaikilla on mahtavaa. Eli vedetään jousi vireeseen, ankkuroidaan ja katsotaan läpi, niin takatähtäimen ja etutähtäimen kehät pitää olla silmän kanssa samassa linjassa. Silloin kaikki on hyvin. Eli nyt tuossa oli mulle ihan sopivasti kaikki kohdallaan ja tää tuntui luonnolliselta tuo ankkurointi ja kun mä katoin eteenpäin, niin kaikki oli kohdallaan. Sitten vielä tästä takatähtäin ja tähtäin kehä yhdistelmästä, niin mä henkilökohtaisesti tykkään valita tämän takatähtäimen koon siten, että kun jousi on vireessä ja mä katon takatähtäimen läpi, niin takatähtäin on sen kokoinen, että koko mun tähtäinkehä näkyy sieltä. Se on helppo silloin keskittää, mutta mulla ei kuitenkaan jää ilmarakoa tähän tähtäimen kehän ja takatähtäimen kehän väliin, vaan se on semmoinen aika tiivis paketti ja helposti keskitettävissä. Tässä tapauksessa meillä on tässä 1/4 tuuman takatähtäin ja tähtäimen skope on tässä 2-tuumainen, niin nämä toimii hyvin yhteen. Monesti, jos on 1/5/8 tuuman etutähtäin, niin pienempi takatähtäin toimii silloin paremmin siinä, että se istuu tämän tähtäinkehän kanssa paremmin. Ja eipä siinä sitten muuta. Tosiaan kannattaa vaan etsiä se sopiva korkeus tälle piipille nimenomaan vetämällä jousi vireeseen ja sitten sen jälkeen luonnollisesti katsomalla läpi tuosta, niin sillä se piiptähtäimen oikea korkeus löytyy ja siitä on sitten hyvä lähteä rakentamaan sitä ampumista. Sitten tähän stabilisaattorin asennukseen. Tää nyt ei ole mikään ihan hirveän vaikea asennettava, mutta mä samalla kuitenkin kerron tästä. Eli tässä on meillä tämmönen stabilisaattori, missä on vaihdettavat painot, eli tätä voidaan vähän painottaa, mikä on ihan hyvä juttu mun mielestä. Eli me saadaan tästä näitä painoja irrottamalla saadaan stabilisaattorin päätä kevennettyä ja voidaan vähän konfiguraatiota vaihtaa. Ja tässä on tämmönen, tän ottaa pikkasen rekyyliä vastaan tää kumipää tässä stapissa, että tää on ihan hyvä ominaisuus, että siinä on vähän mahdollisuuksia tuohon painoyhdistelmän säätämiseen ja sitten, että siinä stapin päässä olisi vähän jotain rekyyliä vastaanottavaa materiaalia. Eli tämä stapihan oikeastaan vaan antaa meille vähän vastapainoa tähtäimille ja nuolitelineille ynnä muille ja samalla vähän vakauttaa sitä, antaa pitemmän akselin tuonne eteenpäin ja antaa meille sitten semmoisen vakauden siihen tähtäämiseen ja tekemiseen. Tämän stabilaattorin mukana itse asiassa tuli mukana sitten tämmönen ihan itse asiassa asiallinen rannelenkkisysteemi. Ja tää nyt yksinkertaisuudessaan vaan toimii tää homma siten, että kerätään stabi paikalle ja kiinnitetään samalla tuo rannelenkki jouseen. Eli tässä tää hoituu sitten tällä tavalla ja tiputetaan rannelenkin pää tuosta läpi ja kiristellään se sitten sinne. Tää on itse asiassa ihan asiallinen. Ja tää rannelenkki tulee tosiaan tässä mukana, että
Tää on ihan kätevä yhdistelmä, mutta siinä olisi sitten stabi ja rannelenkki paikallaan. Lyhyesti nuolen spineestä. Eli spine on semmoinen määrä, joka kertoo, että kuinka paljon se nuoli joustaa, että kuinka löysä se nuoli tai jäykkä se nuoli on. Ja näin niin kuin nyrkkisääntönä voisi sanoa, että mitä isommat paunat, niin sitä jäykempää nuolta me tarvitaan. Ja taas jos on matalemmat paunat, niin silloin me tarvitaan vähän löysempää nuolta, että se käyttäytyisi hyvin tullessaan ulos jousesta. Tässä mulla on Eastonin 2 esimerkkinuolta, eli tässä on 400 spinellä nuoli ja sitten on 330 spinellä nuoli. Niin ihan semmonen vaan semmonen niinku suuntaan antava juttu voisi olla tai neuvo, että jos ammut esimerkiksi 50-60 paunasella jousella, niin tää 400 nuoli voisi olla sulle hyvä. Tää on vähän löysempi kuin tää 330 ja tää luultavasti toimisi paremmin, tää 400 siinä 50-60 paunasessa jousessa. Jos taas ammut 60-70 paunasella, niin silloin tää 330 spine voisi olla sopivampi siihen sun jouseen. Ja valmistajilta löytyy taulukot eri spinen sopivuuksista eri paunamäärille. Eli valmistajien nettisivuilta, nuolivalmistajien nettisivuilta löytyy taulukot, mitkä kannattaa tsekata, että miten mikäkin nuoli sopii aina kyseessä olevaan jouseen. Lisäksi kauppias neuvoo varmasti näissä spine-asioissa asiakasta. Tämä spine on kuitenkin semmoinen juttu, että mitä paremmin se nuolen jäykkyys kohtaa sen sun nuolen paunamäärän ja varsinkin sen niin kuin lähtönopeuden, niin sitä paremmin se nuoli käyttäytyy siinä lennon aikana. Että se on yksi semmoinen asia, mihin tässä jousiammunnassa ja jousimetsästyksessä kannattaa ehkä pikkasen satsatakin, eli siihen nuolen laatuun. Se nuoli on kuitenkin aika tärkeässä osassa tässä toiminnassa, että se jää ehkä monestikin vähän liian vähälle huomiolle, mutta ehdottomasti suosittelen kääntymään kauppiaan puoleen ja tutustumaan nuolivalmistajien spine-taulukoihin, että löydettäisiin sopiva nuoli jokaiseen jouseen. Aloitetaan kohdistaan tähtäintä. Ensimmäiset laukaukset kannattaa ampua esimerkiksi 5 tai vaikka 10 metristä, että varmistutaan siitä, että nuolet varmasti osuu siihen taustaan. Mutta sitten edetään 20 metriin ja asetetaan ylin pinni 20 metriin. Aloitetaan ampumaan nuolia ja katsotaan mihin ne osuu. No niin kuin nähdään, niin osumat on nyt vähän alla, joten nyt tarvii sitten tähtäimen kehää tai ylintä pinniä, miten vaan. Tässä tapauksessa siirretään tähtäimen kehää alaspäin, eli osumien suuntaan. Silloin me saadaan nämä osumat nousemaan. Jos nämä nuolet olisi taas täällä vaikka vasemmalla puolella, niin meidän tarvitsisi siirtää tähtäimen kehää silloin vasemmalle. Jos nuolet olisi täällä oikealla,
niin meidän tarvitsisi silloin luonnollisesti siirtää tähtäimen kehää oikealle päin. Mutta nyt tässä tapauksessa me tiputetaan tähtäimen kehää yksinkertaisesti alaspäin ja katsotaan, miten se vaikuttaa osumiin. Me laskettiin tähtäimen kehää, ollaan ehkä vielä vähän alapuolella, eli voitaisiin vielä pikkasen siirtää tähtäimenkehää alaspäin ja siirretään samalla ihan napsun verran oikealle. Sitten aletaan olla aika lailla napakympissä. No niin, nyt me siirrettiin tähtäimen kehää hieman alaspäin ja napsun verran oikealle ja osuma on nyt keskellä, eli 20 metrin pinni on nyt säädetty. Seuraavaksi mennään 10 metriä taaemmaksi ja ruvetaan ampumaan sitä toisiksi ylintä pinniä kohdalleen. Eli ruvetaan ampumaan 30 metristä ja säädetään sitä toisiksi ylintä pinniä. Eli enää ei liikutella tähtäimen kehää, vaan nyt liikutellaan toisiksi ylintä pinniä korkeussuunnassa siten, että saadaan se kohdalle sitä 30 metristä. Ja sitten kun se toisiksi ylin pinni on 30 metrille kohdistettuna, siirrytään 40 metriin ja ammutaan se seuraava pinni kohdalle ja tehdään säädöt. Ja säädetään kuinka monta pinniä tähtäimessä onkaan, niin säädetään jokainen pinni esimerkiksi 10 metrin välein, niin silloin meidän tähtäin on valmiina harjoittelua ja metsästysreissuja varten. Seuraavaksi testataan, että miten meillä on tämä nuolihylly sivuttaissuunnassa asennettuna. Eli ammutaan niin sanottu walkback tuning testi. Sitä testiä varten me tarvitaan pystysuora linja, minkä voi toteuttaa vatupassilla ja teipin pätkällä. Sitten sinne tarvii vielä merkata tähtäyspiste mihin tähdätään. Tämä testi suoritetaan siten, että ammutaan 20 metrin päästä sillä 20 metrin, eli sillä ylimmällä pinnillä tähdäten tähtäyspisteeseen. Sen jälkeen siirrytään 10 metriä taaemmaksi, eli 30 metriin, ja tähdätään edelleen sillä ylimmällä 20 metrin pinnillä tähän tähtäyspisteeseen. Eli osuma tulee osumaan edellisen nuolen alapuolelle. Sen jälkeen siirrytään vielä 40 metriin ja tähdätään edelleen sillä ylimmällä 20 metrin pinnillä tuohon tähtäyspisteeseen. Kolmas nuoli tulee osumaan vielä edellisiä alemmaksi. Testataan, ammutaan laukaukset ja katsotaan minkälaisia tuloksia saavutetaan. Walkback tuning testi on nyt ammuttu ja tulokset näyttää tosi hyvältä. Eli me ammuttiin tuossa tähdäten ylimmällä pinnillä, eli 20 metrin pinnillä. Me ammuttiin 20 metristä ja osuma on aika hyvin keskilinjassa. Sitten siirryttiin 30 metriin ja tähdättiin edelleen sillä ylimmällä pinnillä tuohon keskipisteeseen. Ja osuma tippuu alaspäin luonnollisesti, mutta on hyvin linjassa. Ja viimeksi ammuttiin sitten 40 metristä. Edelleen tähdättiin sillä ylimmällä pinnillä tuohon samaan kohtaan. Ja osuma on aika hyvin linjassa. Pikkasen viettää tänne oikealle, mutta en alkaisi tekemään mitään säätöjä, koska nyt tuulee sen verran. Ja tää näyttää erittäin hyvältä. Eli voidaan todeta, että hylly on hyvin sentterissä. Jos taas ei tuulisi ihan näin paljon ja nämä osumat lähtis vielä selkeämmin esimerkiksi tänne oikealle päin kulkemaan,
niin silloin mä kokeilisin siirtää hyllyä tähän keskilinjan suuntaan, eli vasemmalle. Jos taas ne osumat rupeaisi viettämään tuonne vasemmalle, niin mä kokeilisin siirtää hyllyä tähän keskilinjan suuntaan, eli tänne oikealle. Mutta nyt tosiaan hylly on hyvin sentterissä ja voidaan jatkaa sitten seuraavaan vaiheeseen. Seuraavaksi sitten olisi oikeastaan niin kuin viimeinen vaihe tässä meidän säätötyössä. Eli nyt testataan, että osuuko leikkaava kärki ja taulukärki samaan nippuun. Mä oon valinnut matkaksi 30 metriä ja mä ammun sen tietenkin 30 metrin pinnillä tähtään tuohon täppään. Ja mä ammun ensiksi leikkurin ja heti siihen perään taulukärjen. Mä ammun leikkurin sen takia ensiksi, että jos mä ampuisin taulukärjen ensin, niin mä saattaisin tällä leikkuriterällä vaurioittaa sitten tuota taulukärkistä nuolta. Ja ennen kuin tähän testiin ryhdytään, niin on syytä varmistua siitä, että leikkurin insertti ja leikkurin runko on suoria ja leikkurin nuoliputki on myös suora, eli sen voi todentaa tuolla spinnerillä pyörittämällä ja katsomalla, että leikkurin nuolen kärki ei räpätä. Eli sitten siirrytään ampumaan leikkuritestiin. Nyt on ehkä hieman kovat tuuliolosuhteet, että tämä testi luultavasti paras suorittaa semmoisella tyynellä säällä, niin silloin se sään vaikutus ei vaikuta siihen lopputulokseen niin paljon. Mutta siirrytään tuonne 30 metriä ja ammutaan nuolet tauluun. Nyt on leikkurinuoli ja taulukärkinen nuoli ammuttu 30 metristä. Nämä on aika hyvin samassa nipussa, että en tiedä johtuuko tästä tuulesta, että osuma meni vähän tänne oikealle. Kokeillaan ampua vielä sama setti kerran uudestaan ja katsotaan, että onko tulos samanlainen, niin saadaan vähän varmuutta tähän asiaan. Nyt on leikkuritesti takana ja tällä kyseisellä jousella leikkuri niputti ihan nätisti taulukärkisen kanssa. Vaikkakin ulkona oli aika kovat olosuhteet, siellä oli tuulta paljon, mutta saatiin tuolla setupilla, mikä rakennettiin, niin saatiin leikkuri toimimaan erittäin hyvin. Mutta ajateltiin kuitenkin käydä tässä läpi vähän, että mitä mahdollisuuksia on, jos se lopputulema ei ole yhtä hyvä kuin tuossa edellä, eli että leikkuri ei osu samaan nippuun taulukärkisen kanssa. Niin voitaisiin aloittaa sillä, että ajatellaan, että ammutaan nyt vaikka siitä 20 metristä. Se 30 metriä, mitä äsken ammuttiin, niin kenenkään ei ole pakko yrittää 30 metristä, että se riistalaukaus on luultavasti lähempänä sitä 20, että voi tämän leikkuritestin ja leikkurisäädöt toimittaa siltä 20 metrin matkalta. Mutta lähdetään semmoista tilanteesta, että kun ammutaan 20 metriltä, niin taulukärkinen osuu keskelle, eli napakymppi. Ja leikkuri jostain syystä osuu taulukärkisen vasemmalle puolelle. Niin silloin mitä me voidaan tehdä on se, että yritetään saada tämä leikkuri tuonne taulukärjen suuntaan siten, että siirretään nuolihyllyä oikealle. Millikerralla, ei yhtään enempää. Pienillä säädöillä pysytään niin kuin raiteilla, että mitä tapahtuu. Ja tietenkin tässä, ennen kuin rupeaa tekemään mitään säätöjä, jos tulee heittoa taulukärkisen ja leikkurikärjen kesken, niin kannattaa tarkistaa se, että ei tule sulkakontaktia ja kannattaa varmistua siitä, että spine on oikea ja oma ammuntatekniikka kunnossa. Mutta pääsääntöisesti, jos kaikki muuten on kunnossa ja leikkuri osuu tässä tapauksessa taulukärkisen vasemmalle puolelle, niin kokeillaan siirtää nuolihyllyä milli oikealle, eli kohti taulukärkeä. Jos taas käy sillä tavalla, että
leikkurinuoli osuu taulukärkisen oikealle puolelle, niin se mitä voidaan tehdä on se, että siirretään nuolihyllyä milli vasemmalle. Eli siirretään leikkurinuolta taulukärkisen nuolen suuntaan milli kerrallaan. Jos taas ollaan semmoisessa tilanteessa, että leikkurinuoli osuukin taulukärjen yläpuolelle, niin se mitä voidaan tehdä on se, että kokeillaan joko laskea hyllyä, eli siirretään leikkuria taulukärjen suuntaan, tai sitten voidaan kokeilla nostaa nokin paikkaa, joka tekee saman, eli laskee leikkuria taulukärjen suuntaan. Eli jos leikkuri osuu taulukärjen yläpuolelle, niin kokeillaan laskea hyllyä esimerkiksi milli kerrallaan, tai kokeillaan nostaa nokin paikkaa milli kerrallaan. Jos taas leikkurinuoli osuu selvästi taulukärkisen nuolen alapuolelle, niin se mitä me voidaan kokeilla tehdä on nostaa nuolihyllyä milli kerrallaan. Pienillä askelilla katsotaan minkälaisia vaikutuksia saadaan ja jatketaan sen mukaan. Eli jos leikkaava kärki osuu taulukärjen alapuolelle, kokeillaan nostaa hyllyä milli kerrallaan. Tai vastaavasti voidaan kokeilla laskea nokin paikkaa. Jos taas tulos on näiden kombinaatio, eli esimerkiksi leikkaava kärki on nuolen oikealla puolella ja myös samalla taulukärkisen alapuolella, eli täällä. Niin se mitä tehdään on se, että nostetaan nuolihyllyä milli ja samalla siirretään nuolihyllyä milli vasemmalle. Eli tehdään tavallaan molemmat säädöt yhtä aikaa, tai sitten voi tehdä sillä, että tekee ensin vain toisen säädön. Eli haetaan ensin sivuttaissuuntainen osuma kohdalle, eli tämä leikkaava kärki siirretään tänne vasemmalle. Eli siirretään nuolihyllyä vasemmalle. Ja silloin ollaan luultavasti tässä tilanteessa sen säädön jälkeen. Sen jälkeen toisella laukauksella nostetaan nuolihyllyä, eli nostetaan leikkaavaa kärkeä taulukärjen suuntaan. Ja näistä säädöistä, mitä nuolihyllyyn tehdään, kannattaa tehdä muistiinpanoja siitä alkuperäisestä, eli lähtökohdasta, niin silloin on helppo palata takaisinpäin niihin alkuperäisiin asetuksiin, eikä joudu hukkaan silloin tässä tekemisessä. Siinä oli lyhyt video taljajousen varusteiden asennuksesta ja perussäädöistä. Käytiin myös läpi vähän leikkurisäätöä ja niitä mahdollisuuksia, mitä siinä on olemassa. Jos jotain kysyttävää ilmenee tai ongelmia, kannattaa ottaa Suomen Jousimetsästäjien liittoon yhteyttä. Sieltä löytyy alueiden tutorit, jotka voi auttaa näissä asioissa ja vastata kysymyksiin. Kiitoksia Hunter Friendille tästä jousesta, jonka lähetitte tätä videoa varten. Oli hyvä jousi, hieno jousi, säätää ja sopii erinomaisesti tämmöiseen tilanteeseen. Ei muuta kuin nopeita nuolia kaikille ja hyviä metsästystilanteita ja kaikkea hyvää. Bullseye Bowtooling kiittää.